Tässä podcastissa me analysoidaan kiinnostavia uutisia teknologian, internetin, tekoälyn ja startuppien tiimoilta. Tänään me käsitellään Googlen täysin uudenlaista tekoälyselainta, puhutaan älyautoista ja niihin liittyvistä ongelmista ja sitten puhutaan tekoälyn tuottamista podcasteista ja sisällöistä ylipäänsä. Mä oon Jaakko Alajoki, tervetuloa mukaan. Mutta otetaan tähän alkuun vanha tuttu aihe, ette ikinä arvaa mistä nyt puhutaan. Otetaan tähän vähän rumpujen pärinää, me puhutaan nimittäin datakeskuksista, avaruudessa ja satelliiteista. Ja mä oon pahoillani, että mä puhun tästä taas. Mä lupaan, että ensi jaksossa on niin kuin hyvin varma, että ensi jaksossa ei puhuta tästä aiheesta, mutta mä oon taas törmännyt useampaan tähän aiheeseen liittyvään tai tätä liippaavaan uutiseen. Ja mä ajattelin, että jatkumona niitä olisi mukava käydä vähän läpi. Aloitetaan siitä, että SpaceX on raportoinut läheltä piti tilanteesta yhden toisen kiinalaisen satelliitin kanssa. Eli SpaceX raportoi, että heidän satelliitti, Starlink-satelliitti, olisi käynyt noin 200 metrin päässä tämmöistä kiinalaista satelliittia. Kiinasta siis ammuttiin 9 uutta satelliittia samalle kiertoradalle kuin Starlinkit, ja siellä on 9000 Starlinkia tällä hetkellä pyörimässä, ja ne on sitten käynyt aika lähellä toisiaan. Ja nämä satelliitithan siis osaa välttää törmäyksiä, jos tämä järjestelmä toimii. Ja jos nämä satelliitit jakaa keskenään sen tiedon, että missä ne kulkee. Ja nyt SpaceX väittää, että heillä ei olisi ollut tietoa siitä, missä nämä satelliitit menee. Ja tuolla koko kiertoradallahan tällä hetkellä 24 000 satelliittia, ja siinä on arvioitu, että tämän vuosikymmenen lopussa se kasvaisi 70 000, eli aika monen sutina käy siellä kiertoradalla. Sitten pari päivää myöhemmin SpaceX on raportoinut, että heidän Starlink-satelliitti on siis räjähtänyt, tai he muotoilivat jotenkin tosi kauniisti, eli kärsi anomaliasta ja vapautti pienen määrän pienellä suhteellisella nopeudella eteneviä esineitä. Eli siis kaunis tapa sanoa se, että se räjähti. Ja SpaceXen mukaan siis mitään tällaista Kessler-efektiä, eli sitä, että tämmöiset sirut räjäyttäisi lopulta kaiken muukin siellä kiertoradalle, niin tähän ei ole mitään riskiä, vaan sieltä ne laskeutuu sitten ne hituset maan pinnalle. Eli jäädään sitä odottamaan, toivotaan, että muut satelliitit ei siellä levii, mutta todennäköisesti tämä ei ollut mikään törmäys, eikä mikään tahallinen juttu, vaan siis ihan joku vikatilanne siinä kyseisessä satelliitissa ja sitten se on jostakin syystä räjähtänyt, tai siis ei räjähtänyt, vaan vapauttanut pienen määrän pienellä suhteellisella nopeudella eteneviä esineitä. Mulla ei tästä niin kuin sen suurempaa analyysiä muuta kuin, että tuntuu vaan siltä, että tämä koko satelliitti, datakeskukset avaruudessa aihe nyt niin kuin tulee vaan enemmän ja enemmän omalle tutkalle. Uutisia tähän liittyen tulee, ja tietysti tällä hetkellähän kiertoradalle ammutaan aika paljon kamaa, niin ei tämä varmaan tule niin kuin vähenemään. Mä oon myös siihen kiinnittänyt huomioon, että tämä uutisointi on aika sellaista, ei nyt niin kuin negatiivis-sävytteistä, mutta vähän semmoista huolestunutta. Ja toki uutiset nyt yleisesti on sellaisia, että negatiiviset asiat korostuu, mutta mä huomaan, että tässäkin uutisoinnissa se tulonkulma on selkeästi sellainen, että ollaan vähän huolissa, että mihinköhän suuntaan tämä on menossa. Ja toivottavasti tähän niin kuin on tulossa jotain järkeä. Mä en tiedä, mitä se järki voisi olla. Sen takia mä teen tätä podcastia täällä vaatehuoneessa, enkä mieti tätä asiaa oikeasti, mutta toivottavasti tähän niin kuin saataisiin jotain rotia tähän niin kuin hommaan. Google on julkaissut uuden Disco-nimisen selaimen. Ja tämä ei nyt mikään niin kuin Google Chromen korvaaja nyt kaikki asentamaan se Disco, vaan tämä on tämmöinen kokeilu, ihan tämmöinen puhdas prototyyppi ja kokeilu tällaisesta uuden tyyppisestä tekoälypohjaisesta selaimesta. Ja tässä on tämmöinen toiminnallisuus, kun ne kutsuu Googlella tätä nimellä GenTabs. Ja idea on se, että mä avaan selaimen ja sitten mä mietin jonkun tehtävän, minkä mä haluan tehdä. Esimerkiksi suunnittele matka Japaniin, mikä oli esimerkki heidän demoissaan, ja jotenkin tämmöinen matkan suunnittelu tuntuu olevan muutenkin aika yleinen käyttökohde kaikissa selaindemoissa, mutta idea on se, että otetaan joku tehtävä ja sitten annetaan se sille selaimelle silleen, että haluaisin suunnitella matkan Japaniin, ja sitten tämä selain
alkaa ruksutella, se availee täbejä, hakee tietoa ja se vibe-koodaa lennossa semmoisen sovelluksen, jolla mä voin suunnitella mun Japanin matkaa. Eli tässä tapauksessa oli luonut sellaisen karttanäkymän, missä näkyi sitten mielenkiintoisia paikkoja ja sitten oli semmoinen yksinkertainen matkasuunnitelman tekotyökalu ja sitten oli täbejä auki, että pystyi katselemaan täbeistä, että mistä tämä tieto tähän on haettu ja muuta. Eli tavallaan tämmöinen niin kuin uudenlainen tapa selata verkkoa, uudenlainen tapa hakea, vibe-koodaus, kaikki vähän niin kuin läimittynä yhteen ja sitten tällä tavalla niin kuin tietoa haetaan. Ja tämä on ihan jossakin proto-vaiheessa, kai sen saa jostain ladata, en mä tiedä saako sen ladata jostain kokeilla, mutta ihan semmoinen, vaan niin kuin semmoinen kokeilu syntynyt jostakin sisäisestä ideasta, että voisiko hakukoneet jatkossa toimia tälleen. Ja jos me mietitään silleen, niin kuin tämän hetken sitä hakukokemusta, että me kirjoitetaan johonkin tekstikenttään jotain ja sitten me saadaan jotain hakutuloksia joko hakukoneelta tai sitten tekoälybotti meille kirjoittelee jotain vastausta ja sehän on niin kuin silleen aika rajoittunut tapa antaa meille hakutuloksia. Ja kuitenkin aika moni asia on semmoinen, että olisi hyvä, jos niitä voisi vähän selittää ja visualisoida ja näyttää ja ehkä antaa mun kokeilla. Mä heitän tähän niin kuin esimerkkinä sellaisen, että mä oon ollut nyt viime päivin tosi kiinnostunut fuusiovoimasta. Puhutaan fuusiovoimasta vähän lisää ensi jaksossa, mutta tavallaan se, että mä luen jostain fuusioreaktion toimintaperiaatteen versus se, että mä voisin vaikka visuaalisesti pyöritellä jotain atomeja ja heittää niitä toisiaan päin ja katsoa, mitä tapahtuu, niin se on tavallaan niin kuin ihan toisenlainen tapa koneen selittää mulle se asia. Ja tämmöiset interaktiiviset sovellukset on niin kuin ainakin ajatustasolla tuntuisi siltä, että tämä voisi niin kuin toimia, jos se toimii. Eli silleen mun mielestä tosi mielenkiintoinen tapa lähestyä tätä asiaa. Sitten tämä herättää silleen toisenkin ajatuksen, mitä on muutenkin tullut pyöriteltyä tällaisesta niin kuin kertakäyttöisistä sovelluksista. Eli disposable software ei ole siis mikään mun keksimä termi, vaan nyt sitten vibe-koodauksen ja tekoälykoodailun aikakaudella on nähnyt tällaista termiä käytettävää ja aikaisemminhan niin kuin softan tekeminen on ollut silleen hidasta ja kallista ja työlästä ja aina on mietitty aika tarkkaan, ainakin ehkä kaikki ei ole miettinyt, itsekään mietin ihan tarkkaan, mitä lähden koodaamaan, mutta joka tapauksessa niin kuin ennen kuin joku sovellus saadaan valmiiksi, niin se niin kuin väkisin on edellyttänyt jotain sellaista sitoutumista sovelluksen kehittämiseen ja tämähän ei ole niin kuin enää totta tänä päivänä, vaan sulla voi olla joku idea, sä vaan promptaat, se vaan syntyy ja sitten sulla on sovellus siinä käsissä ja se varmasti tulee lisäämään tällaisen niin kuin kertakäyttöisten sovellusten määrää. Sulla on vaan joku yksittäinen tarve, minkä sä haluat tehdä ja sitten sä generoit siihen sovelluksen. Se voi olla internet-haku, mihin sä generoit sovelluksen tai se voi olla tiedättekö joku dokumentti, jolla sä haluat tehdä jonkun asian, ja sitten sä vaan generoit sille jonkun sovelluksen. Niin tavallaan tämä on vaan mun mielestä jatkumoa tällaiselle disposable software-ajatukselle, että sovellusten, niin kuin tavallaan, sovellusten merkitys tulee muuttumaan. Se, mitä koodataan, niin se ei ole enää niin kuin sama asia tänä päivänä kuin mitä se on ollut vaikka 10 vuotta sitten. Tekoäly tietysti yrittää mullistaa, tai tekoälyn avulla yritetään mullistaa niin kuin vaikka mitä, niin kyllähän sillä yritetään mullistaa myös selaimia ja on nähty kaikenlaisia tekoälyselaimia ja Firefox ilmoitti, että siitä tulee AI-natiivia. Sitten ne otti siitä vähän askeleen taaksepäin, kun yleisö oli niin vihainen ja kaikkea. Niin tavallaan kyllähän tätä, miten nettiä käytetään, niin aika moni yrittää keksiä tällä hetkellä uudestaan. Aika moni perustuu sellaiseen anna agentin tehdä tehtävä puolestasi ajatukseen, että tämä oli silleen aika piristävä nähdä jotain ihan uudenlaista ajattelua, mitä se internetin käyttäminen voisi olla. Ja en tiedä mennäänkö koskaan tähän suuntaan, mutta kiva, että oli jotain uutta tuli vastaan ja jäädään seuraamaan, että mihin suuntaan tämä homma menee. Sitten mulla on 2 autoihin liittyvää juttua ja nämä molemmat on niinku tavallaan kertoo siitä, että minkälaisia haasteita saattaa liittyä siihen, että autot muuttuu entistä älykkäämmiksi. Ensimmäinen on se, mä luin tällaisesta autoblogista jutun, missä kerrottiin, että siis Porschet on Venäjällä hyytynyt, eli kaikki tällaiset Porschet, joissa on Vehicle Tracking System-niminen järjestelmä, eli tämmöinen varkauden estojärjestelmä, niin ne on käytännössä
Venäjällä siis pysähtynyt, ne autot ei käynnisty tai jossain tilanteessa ne autot ei sammu. Ja tämä on siis semmoinen järjestelmä, joka tunnistaa, onko se auto varastettu ja sen avulla voidaan paikantaa se auto, jos se auto varastetaan. Ja tämä perustuu siis satelliittiyhteyteen jollain tavalla. Ja nyt jostakin syystä yhteys kaikista näistä autoista Venäjällä on katkennut tähän satelliittiin ja se auto on tulkinnut sen varkausyritykseksi ja ei käytännössä anna käynnistää se elektroniikka sitä autoa. Nyt ei ole mitään hajua, että onko tämä tahallista vai tahatonta, mistä tämä johtuu. Porschellahan ei ole mitään virallista presenssiä enää Venäjällä. Nämä käyttäjät ei saa virallista tukea, enkä nähnyt mitään Porschen virallista selitystä tälle asialle, mutta siis lopputulos on se, että kalliit autot seisoo pihassa, koska niitä ei vaan enää saa käyntiin softavian takia. Sitten mulla on toinen esimerkki. Nyt puhutaan Waymon, eli San Franciscossa liikennöi näitä älyautoja, Waymon älyautoja. Ja Waymohan on siis Googlen emoyhtiön eli Alphabetin tytäryhtiö. Ja heillä on paljon, onko niitä kymmeniä tuhansia jopa autoja tällä hetkellä liikkuu täysin autonomisesti San Franciscossa, ja ei siinä mitään, siellä ne autot ajelee ees taas, mutta tuossa muutamia viikkoja sitten San Franciscossa oli tosi iso sähkökatko, ja se tarkoitti sitä, että kaikki liikennevalot meni pois käytöstä, ja valot sammu, ja sehän tarkoittaa sitä, että kun tullaan myös San Franciscossa, kun tullaan risteyksiin, josta valot sammu, niin sitten se on niin kuin tasa-arvoinen risteys ja sun pitää katsoa oikealle, kuka sieltä tulee ja niin kuin näin. Ja Waymon tekoälykin tulkitsee sen tilanteen näin, että se on tällainen risteys, mutta näissä Waymoissa on sellainen ominaisuus, että ne pysähtyy ja sitten ne lähettää viestin komentokeskukselle ja pyytää, että ihminen ratkaisee tämän tilanteen, koska se on poikkeustapaus, että valot on pois käytöstä, niin varmuuden vuoksi nämä autot pyytää sitten ihmisen varmistusta tälle tilanteelle. Ja sitten kun koko kaupungista katkee sähköt isolta alueelta ja autoja on tuhansia ja tuhansia liikenteessä, ne pysähtyy näihin risteyksiin ja lähettää sen manuaalisen pyynnön, niin tämä keskushan siis ruuhkautui ihan täysin. Ja siellä ei ehditty vastailla kaikkiin autoihin, että joo, jatka vaan, ja tämä on ihan normaali tilanne, että tulkitse se tasa-arvoisena risteyksenä, ja se johti siihen, että näitä autoja seisoskeli siellä risteyksissä, ja sitten sosiaalinen media täyttyi kuvista, missä Waymot kököttää hätävilkut päällä kesken risteystä ja odottelee sitten pyyntöä päästä eteenpäin. Eli sinänsä autoissa ei ole mitään vikaa, ne toimi niin kuin pitikin, mutta tämä oli poikkeustilanne, ja tavallaan se fallback-ratkaisu, niin se ei ollut riittävän tehokas sitten tämmöisiin tilanteisiin. Sitten jos tämä mun mielestä vähän semmoinen, tämä on niin kuin vähän semmoinen laajempi aihe. Siis jos me mietitään jotain tietoteknistä laitetta, ootteko ikinä kuullut, että joku tietotekninen laite olisi jotenkin jumittanut tai ei olisi toiminut niin kuin sillä tavalla, kun käyttäjä haluaa? No sitähän tapahtuu niin kuin jatkuvasti ja se on ihan fine, jos mun kännykkä tekee silleen, tai jos mun läppäri tekee silleen, tai jos mun tiskikone tekee silleen. Mutta sitten kun me puhutaan tuollaisista niin kuin 2 tonnia painamista möhkäleistä, joiden sisällä on ihmisiä, ne kuljettaa ihmisiä tuolla ulkona, niin tavallaan ne kertoimet kasvaa niin kuin merkittävästi. Ja kaikkeen tällaiseen automaatioon liittyy niin kuin jonkinlainen riski. Toki me tiedetään ihan hyvin, että ihmisen kontrolliin liittyy riskiä ilmeisesti nyt vähän sitten taas, että mitä tilastoja uskoo, ja meillä on aika vähän dataa älyautoista, mutta onko älyautot sitten lopulta turvallisempia kuin ihmisen ajamat autot? Mä uskon siihen, että pitkällä tähtäimellä voi olla, ei ole nyt mitään tilastoa heittää, mutta Suomessakin oliko se kuolemaan johtaneesta auto-onnettomuuksista, niin alkoholi liittyy vaikka ihan merkittävään osaan, ja tätä ongelmaahan ei tietokoneiden kanssa ole, mutta tosiaan tavallaan mitä enemmän maailma automatisoituu, mitä enemmän tällainen kriittinen infrastruktuuri, kriittiset laitteet automatisoituu, niin sitä suuremmat panokset meillä tavallaan on pöydässä, ja kyllähän tuommoinen älyauto, kyllähän se pitää olla rakennettu niin, että se pyrkii ratkaisemaan tällaiset tilanteet ja kaikki muutkin mahdolliset tilanteet niin kuin mahdollisimman turvallisesti. Ja käytännössä se tarkoittaa usein sitä, että pysähdytään, hidastetaan vauhtia ja ihmetellään, että miten me tästä päästään eteenpäin. Maailmahan on tosi monimutkainen. Siis tämä maailma, missä me eletään, niin se on niin kuin tosi monimutkainen.
tietyllä tapaa liikenne on yksinkertaistus monimutkaisesta maailmasta, mutta liikennekin on itsessään jo todella niin kuin monimutkaista ja ihan vaikka täällä pääkaupunkiseudulla Helsingin keskustassa on monta semmoista risteystä, että mullakin on vähän silleen, että no mitenhän tästä nyt niin kuin kuuluu oikeasti ajaa, etenkin pimeässä ja lumipyryssä, niin tavallaan mä ymmärrän sen, että tämä on niin kuin tekoälylle, tämä on niin kuin todella vaikea paikka. Ja autohan voi vielä niin kuin hidastaa, mutta mitä sitten kun meille tulee vaikka autonomiset laivat, ne ei voi vaan niin kuin sammuttaa koneita ja jäädä tuuliajolle tai lentokoneet. Mitä tekee autonominen lentokone silloin, kun tulee hämmentävä tilanne, jota se ei osaa ratkaista? Niin tavallaan kaikki nämä fail-safe-protokollat pitää olla mietitty tosi tarkkaan. Ja sitten tässähän vielä yhtenä ulottuvuutena on niin kuin se, että mitä sitten jos joku yrittäisi tehdä jotain tällaista tahallaan. Ja nythän tämä oli ihan tahaton tilanne. Ilmeisesti molemmat ihan tahattomia tilanteita, tai siitä Porschet Venäjällä jutusta nyt ei ole ihan täyttä varmuutta. Mutta mitä jos joku yrittäisi tehdä tahallaan? Meillä on isoa kriittistä infraa tekoälyn varassa, joka on alttiina kaikenlaiselle häirinnälle. Niin on mielenkiintoista nähdä nyt, kun tämä lisääntyy, miten näihin reagoidaan, minkälaista regulaatioa me saadaan, miten ihmiset ottaa nämä vastaan, miten nämä firmat reagoi. Ja nähtäväksi jää, että miten tässä niin kuin käy. Ja vielä sanon siihen, että tähän tavallaan vähän niin kuin liittyy se, että vaikka tähän niin kuin tahalliseen häirintään se, että Jenkeissähän on nyt siis kielletty käytännössä ulkomaiset dronet, ja no käytännössä suoraan tarkoittaa DJI:n droneja, mutta siis tämä näiden ilmailun viranomainen, FCC, onkohan se ilmailun viranomainen, anyway FCC, Federal Communication Commission, niin on siis kieltänyt, että DJI:n kiinalaiset droonit, tai siis ulkomaiset droonit, on turvallisuusriski ja niitä ei saa jenkkeihin tuoda. Ja kaikki näähän on sellaisia niin kuin varatoimia siihen, että meillä on lainausmerkeissä kriittistä, mä en tiedä, onko dronet nyt niin kriittistä, mutta niin kuin kriittistä kalustoa, sellaista, millä voi saada aidosti vahinkoa aikaan käytössä, niin miten me suojataan sitä kaikilta vahingoilta ja vahingon teoilta. Mulla on tässä 3 uutista siitä, miten tekoälyä käytetään vahvasti sisällöntuotannossa, nimenomaan niin kuin audiosisällön tuotannossa. Ensimmäisenä siis Washington Post-lehti on alkanut tuottaa automaattisia personoituja podcasteja, jotka perustuu heidän niin kuin omiin artikkeleihinsa, mutta jotka joku ääni lukee. Tekoälyääni lukee ääneen ja heillä on semmoinen ajatus, että tulevaisuudessa voisi vaikka käydä keskustelua jonkun artikkelin kanssa, äänen kanssa ja näin. Ja kuitenkin ihan silleen uskottava iso media on lähtenyt tähän, että tietyllä tapaa niin kuin journalistista työtä korvataan tekoälyllä, koska se on halpaa. Toinen esimerkki ihan kotimaan kamaralta, ihan Yleisradion nettisaitilla oli tällainen juttu, että Järviradio on avannut sisarkanavan, johon tehdään paljon sisältöä, puheohjelmaa tekoälyn avulla. Eli tekoäly tuottaa käsikirjoituksen ja sitten tekoäly lukee nämä jutut. Ja Ylen toimittaja kuvaili sitä monotoniseksi ja kahvamaiseksi ja näin, mutta tässäkin kanavan, oliko se nyt päätoimittaja vai miksi häntä tituleerattiin, niin oli niin kuin sitä mieltä, että tähän suuntaan tämä maailma on menossa. Tämä on tulevaisuutta, heidän pitää olla siinä mukana. Tämä on niin kuin hyvä tapa kokeilla sitä ja taas kerran mainittiin kustannussäästöt. Eli siellä on radiokanava, josta voi kuunnella tekoälyn tuottamia määrämittaisia, kaavamaisia, monotonisia puheohjelmia. Ja sitten 3. uutinen, mihin mä törmäsin, kertoo tällaisesta firmasta kuin Inception Point. Ja tämä on siis 8 hengen firma ja he tuottaa 3000 podcast-jaksoa viikossa, kaikki täysin tekoälyvoimin. Eli siellä toimittajatiimi, 8 hengen tiimi, miettii vähän sisältöjä ja generoi käsikset ja generoi puheet. Ja käytännössä kun syntyy joku idea, niin se on niin kuin päivän aikana valmistuu ja sitten konehan sen suurimman duunin tekee, niin ihminen pystyy sitten näitä prosesseja täällä käynnistelemään ja 3000 jaksoa tuutetaan eetteriin kamaa viikossa. Okei, tämä kuulostaa silleen
ihan niin kuin, tiedätkö, jää älyttömältä, että kuka noita mukaan kuuntelee. Heillä on joku oma alusta, jossa he jakelee näitä. Niin he sanoo, että heillä on 400 000 tilaajaa tällä alustalla ja miljoonia kuuntelukertoa näillä podcasteilla. Eli siis joku niitä kuuntelee tosi paljon. Yhden jakso tuotantokustannukset on niin kuin $1 luokkaa, eli taas kerran päästään tähän niin kuin kustannuspeliin. $1 on siis todella vähän, ja jos ajattelee silleen, mitä ihmisen tekemä työ maksaisi, se tarkoittaa sitä, että heidän alustallaan riittää, että 20 ihmistä kuuntelee sen, niin se on ollut kannattavaa tehdä se jakso. Ja heidän idea onkin se, että he halua niin kuin tehdä eikä haastaa mitään suosituimpia podcasteja, menisin sanoa tällaisia suosituimpia podcasteja, mutta itse mä nyt en ehkä tituleeraa vielä tai pääsen vielä ihan top-listoille tällä mun podcastilla, mutta heidän niin tarkoitus ei ole haastaa tai olla mitenkään silleen suosituin, vaan nimenomaan tuottaa tällaisia tiettyihin niin kuin niche-alueisiin podcasteja. Kun mä lueskelin näitä juttuja, mä olin silleen, että mä oon just aloittanut tämän podcastin. Ja mä istun täällä vaatehuoneessa lukemassa niinku uutisia ääneen. Sitten mä oon silleen, että meikäläinen niinku korvataan ainakin ihan ensimmäisenä. Tai tulee semmoinen olo, että onko tässä niinku mitään järkeä? Onko sulla mitään järkeä hölöttää täällä kopissa, tehdä jotain podcastia, kun kohta näitä tehdään niinku automaattisesti vaan oikealta ja vasemmalta. Mihin tämä maailma niinku menee? Mulla on 3 skenaarioa. Ensimmäinen on se, että tekoäly jotenkin me vaan niin kuin unohdetaan tämä. Tämä on vaan tämmöinen välivaihe. Eli maailma täyttyy hetkeksi aikaa tekoälyn tuottamasta niin kuin paskasta, ja se tekoäly ei koskaan ehkä saavuta semmoista inhimillistä riittävää tasoa. Ehkä tokenit vähän kallistuu. Ihmiset ei vaan niin kuin kuuntele. Ei vaan niin kuin kuuntele tällaista. Ja sitten me vaan unohdetaan tämä välivaihe. Me ruvetaan käyttää tekoälyä fiksusti jollain muulla tavalla, ja ihmisen tuottama tämmöinen luova sisältö kokee jonkinlaisen niin kuin uudelleen syntymän, ja maailma säilyy ennallaan, ja tämä jää vaan tämmöiseksi kokeiluksen välivaiheeksi tässä hommassa. Tämä on niin kuin se eka skenaario. Se, että AI vaan loput niin kuin unohdetaan. No, spoiler alert, näin todennäköisesti ei tule käymään. Mutta mennään toiseen skenaarioon, missä itse asiassa AI lopulta voittaa. Eli tekoälyt kehittyy, tekoälyt muuttuu paremmiksi, niin kuin ne varmasti tulee tekemään. Ne tuottaa niin paljon hyvää sisältöä, että lopulta niin kuin ihmisten ei vaan niin kuin kannata tehdä mitään sisältöä itse, koska tekoäly tuuttaa niitä maailman täyteen, ja tekoäly korvaa ihmisen tällaisissa luovissa sisällöissä. Sitten me päästään tällaiseen hyperpersonoinnin vaiheeseen, että tiedätkö, että tulee joku leffa, ja sä haluaisit, että on onnellinen loppu, ja sun puoliso haluaa, että se on onneton loppu, niin te voitte katsoa eri huoneissa sen leffa. Molemmalle generoidaan sitten omalaisensa loppuja. Ja tavallaan ihmisen tekemä sisältö painuu ihan marginaaliin, se on ihan liian kallista tehdä. Ja ihmiselle ei vaan ole tilaa. Ja tekoäly niin sanotusti voittaa. Jos ekassa skenaariossa tekoäly häviää ja ihmisen sisältö palaa kunnia, niin tässä tokassa skenaariossa tekoäly voittaa ja ihmisen sisältö lakkaa olemasta. Uskonko mä tähän? Mä tavallaan vähän pelkään tätä. Mä vähän pelkään sitä, että ne niin halvat tuotantokustannukset, ne vaan niin kuin tässä maailmassa ratkaisee niin paljon, että todennäköisesti näin voi käydä, että ihmiset varmaan tuottaa jotain sisältöä, mutta se jää ihan marginaaliin, että valtaa se meidän kuluttamasta sisällöstä on jollain tavalla tekoälyn luomaan, koska sitä on vaan niin paljon ja se on niin kuin riittävän hyvää ja ihmiselle ei vaan niin kuin jää tilaa. Pelkään tätä. Ja sitten ehkä silleen 3. skenaario on niin kuin jotain näiden väliltä, että kumpikaan ei niin kuin voita. Ja tämä on tavallaan se, mihin mä toivon, että tämä niin kuin päättyisi. Että okei, meille tulee paljon tekoälyn tuottamaa sisältöä. Ja se tulee ehkä tiettyihin niin kuin niche-genreihin ja tiettyihin juttuihin. Mutta ihmisen tekemä sisältö jää siihen rinnalle. Ja me käytetään vähän sisällöstä riippuen niin kuin jompaa kumpaa. Joskus me kuunnellaan Jaakon vaatehuoneessa nauhoittamaan niin kuin tekkipodia, joskus me kuunnellaan jotain geneeristä podcastia jostakin niin kuin valaiden elämästä. Ja tämä jatkuu niin kuin tämmöisessä sulassa yhteisymmärryksessä. Ja mä uskon sitten ehkä kuitenkin, jos mä pelkään sitä, että AI jyrää kaiken, niin tähän mä haluan uskoa tähän, koska eihän uusi teknologia ole niin kuin koskaan
ei voi sanoa koskaan, mutta monesti uusi teknologia, niin kuin, eihän se syrjäytä kokonaan jotain vanhaa. Ajatellaan vaikka teatteria, ja sitten kun tuli elokuvat, niin silloin oli silleen, että no kukaan ei nyt kyllä enää mene teatteriin, että kaikki voi mennä elokuviin. Ja kyllähän teatteri on niin kuin vahvasti voimissaan vielä tänä päivänä. Mä luin kirjan U2, sen Bonon kirjan, ja siinä se Bonon U2 rumpali, tämä Larry, oli silloin kun rumpukoneet tuli, elektroniset rumpukoneet, niin siinä kirjassa mainittiin vaan, että hänellä oli niin kuin vahva identiteettikriisi rumpalilla, että mihin tämä rumpujen soitto menee, että mähän voin tällä koneella nyt ohjelmoida nämä rummut ja se on itse asiassa paljon tarkempi eikä tee virheitä kuin minä, mutta eihän rumpalit ole niin kuin mihinkään kadonnut, eli meillä on edelleen rumpaleit, meillä on edelleen konerumpuja, ne elää vahvasti niin kuin rinnakkain. Ja sitten mä jotenkin ajattelen vielä sitä, että jos ajatellaan niin kuin sisältöä, tuottaako sitä kone, tuottaako sitä ihminen. Mä kerron esimerkin. Jotkut ehkä saattaa tietää, mutta mulla on siis YouTube-kanava, jossa mä kerron pyöräilystä. Mä ajoin just pyörällä semmoisen ruskatapahtuman. Ajoin 7. päivässä 2000 kilometriä. Ja mä tein siitä videon. 25 000 ihmistä on kattonut sen. Voisiko sen sisällön korvata tekoälyllä? Siis tekoäly varmasti pystyy jonain päivänä tekemään hyvän videon, missä kuvitteellinen hahmo pyöräilee 7. päivässä 2000 kilometriä kuvaa niin fiilikseen sieltä matkalta. Mutta mä itse ajattelen näin, että ei se juttu ole se, että onko se video niin kuin hyvä, vaan se juttu on sen, että sen taustalla on joku ihminen, joka on oikeasti kokenut ton ja se välittää sen kokemuksen mulle. Ja en mä usko, että toi niin kuin tulee katoamaan mihinkään. Siis tekoäly voisi generoida video, missä joku pyöräilee päivässä 4000 kilometriä, mutta ei se tavallaan, kun ei sitä kukaan koskaan oikeasti tehnyt, niin sitten, niin mä huomaatteko, että mä yritän täällä jotenkin puolustella itseään ja paikkaani tässä maailmassa, mutta sitten mä jotenkin ajattelen, että se ei ole vaan niin kuin sama. Se ei vaan ole sama, onko sen tehnyt oikeasti ihminen ton tyyppisessä sisällössä. Sitten niin kuin toisaalta, jos mä kuuntelen jotain taustamusaa töissä, mulla on niin kuin ihan sama, kuka sen on tehnyt. Tai palataan siihen fuusiovoimaan, mistä puhuin. Jos mä haluaisin vaan, että joku kertoo mulle ääneen, miten fuusiovoima toimii. Nyt mä luin siitä artikkelia, mutta jos joku kertoisi mulle sen vaan ääneen, niin ei mua silleen tavallaan kiinnosta tuommoinen niin kuin lainausmerkeissä kuiva fakta, että puhuuko se mulle joku ihminen vai puhuuko se mulle joku tekoäly. Eli tässä syntyy tämmöisiä kategorioita, mä uskon itse, haluan uskoa siihen, että tulevaisuudessa meillä on rinta rinnan tekoälyn tuottamaa sisältöä tiettyyn käyttötarkoitukseen, aitojen ihmisten tuottamaa hyvää, persoonallista, laadukasta sisältöä sitten joihinkin muihin käyttötarkoituksiin. Joo, siinä oli kaikki tällä kertaa. Huomaan, että menee kyllä vähän tämä tekoäly tekee podcastit ja YouTube-videot kohta. Menee pikkasen niin kuin ihon alle tämä juttu, mutta ei se mitään. Joo, siinä oli kaikki, mitä mä haluaisin sanoa tällä kertaa. Mä haluan tähän loppuun vielä sanoa semmoisen jutun, että kun mä seuraan näitä teknologia-uutisia tiiviisti, niin siellä tällä hetkellä etenkin valtameren toisella puolella olevassa uutisoinnissa niin korostuu tosi vahvasti kaikki Donald Trumpiin ja Elon Muskiin liittyvät jutut. Eli musta tuntuu, että niin kuin valtaosa jutuista on jotain Trump sitä ja Trump tätä. Ja itsehän, niin kuin, miten mä sen nyt sanoisin, Trumpihan pelaa tällaista, se on niin kuin mediapersona, se pelaa tällaista mediapeliä, se saa paljon medianäkyvyyttä. Niin mä oon niin kuin päättänyt, että mä annan kyseisille herroille medianäkyvyyttä vaan, jos se tekee jotain niin kuin oikeasti merkittävää. Eli suomeksi sanottuna cancelöin tyypit. eli en oikein, vaikka se niin kuin korostuu se uutisoinnissa, niin mä en halua, että se korostuu. Mun tarinoissa mun mielestä ne ei ole ihmisinä ihan hirveän kiinnostavia. Katsotaan sitten vuosien päästä, että minkälaisen niin kuin perinnön he jättää jälkeensä. Mutta näihin sanoihin muistakaa tekkipodi.fi-saitilla voi käydä pyörähtämässä ja katsomassa, mitä kaikkea jaksoja on tähän mennessä julkaistu ja mistä niissä on puhuttu. Ei muuta, me kuullaan sitten taas ensi jaksossa. Moikka!